Testataan. Rentouttaako? Vähän. Oikeesti? Huomenta! Rauhallinen sunnuntai aamu käynnissä. Toivo nukkuu 8 asti tänään. Ja nyt hän raivoaa tuolla, koska hän ei saa leikkiä siskon lelulla. Aina kun mun pitäisi puhua kameralle, niin joku huutaa tai tulee. Tunnen itseni hieman tyhmäksi. Edellisellä videolla mä näytin teille tän, kun tää tuli kaupan päälle kauppatilaukseen. Ja siinä videolla mä sanon, että tää tulee käyttöön, koska mun naama on ihan rutikuiva. Mutta tämähän on siis Wellan. Wellan. Ihan sama. Tämä on hiusnaamio hiuksille. Ja mä olin oikeesti laittamassa sitä mun naamaani tossa hetki sitten. Laitapas tänne. Niin. Viedään lehtikeräykseen. Laitas tänne. Laita tänne. Tänne näin. Laita tänne toi. Tänne. Tää on Jumala. Sä oot kyllä tämmönen ihanan rauhallinen apulainen. Se tukka näyttää vähän oranssilta tässä kameralla. Koska sä menet päikkäreille, kello on jo yksi, hän ei nukkunut vieläkään päiväunia, ei tuu mistään mitään, ei nuku rattaisiin eikä mistään muuallekaan. Vai mitä, Lassi? Toivo. Pois sieltä. Tule tänne. Toivo. Hän toi tän vaippalaatikon keittiön, niin nyt minä vien sen takaisin. Viepä se sun kalsarilaatikkoon. Tässä kohtaa kysyn teiltä, että onko YouTuben puolella ketään seuraajaa, joka olisi tilannut Twinsiltä sen Iatsy sijauspatjan, koska se on nyt meillä harkinnassa. Odota, Lassi, mä puhun hetken. Se on nyt harkinnassa. Meillä on nyt sijauspatjaa, koska se vanha oli aivan perseestä suoraan sanottuna. Ja mulla on siis paikat niin jumissa. Ihan niinku koko tää yläselkä, niskahartiaseutu johtuu siis totta kai toivon kantamisesta, mutta siihen osittain vaikuttaa myöskin toi huono nukkumisalusta. Niin mä oon sitä Iatsyä miettinyt, mutta onko se niin hyvä vai ei? Mä niinku taidan odottaa mahdollisia kommentteja siihen liittyen, ennen kuin mä teen mitään tilauksia. Mitäs? Kattokaa, mikä valtava Lego. Siis hetkinen. Etkö? Häh? Ja se menee lähelle. Niin mä menen sen viereen. Tässä on raja isämmemme. Kattokaa, se on muakin korkeampi. Vähän. Eli joku 168. Mitä? Ja. Ennen vanhaa, kun asiat oli vielä hyviä. Ennen vanhaa vielä rauhoilla tehdä. Niin. Katsokaa nyt meitä, nuorta lempeä. Oh my god. Ei mitään, anna mennä vaan. Tyttö rupes vatkaamaan porkkanakakku taikinaa, niin mä lähdin nyt pois tuolta. Piti siis sitä vaan tulla sanomaan, että... Äiti! No? Älä mene tosta. En. Mä lähtin. Sinne! Sitä vaan piti tulla sanomaan, että vaikka vaikuttaisi tämän videomateriaalin perusteella siltä, että elämässä ei oikein juuri mitään tapahdu, niin se ei suinkaan pidä
paikkaansa. Mä oon tänäänkin, siis nyt on tosiaan sunnuntai. Kello on nyt 3:30. Mä oon härvännyt edestakaisin ympäri kyliä hoitamassa erinäisiä asioita. Mä en halua niistä avautua sen enempää teille. Mut joka tapauksessa ja muun muassa semmosia paperijuttuja käynyt läpi. Meinas pää jo ruveta niinku hajoamaan. Sitten tässä tosiaan on nämä yleiset hommelit, mitä tarvitsisi hoitaa, ruoanlaitot. Sitten on toivon vaipanvaihdosta lähtien päikkäreiden nukuttamiset. Ja sitten kun mä ruokin sitä välillä vielä ja sen kanssa leikkimiset ja keittiön siivoamiset. Ja tossa on ollut aamupalat meillä. Ja... Nyt tosiaan tehdään ruuaksi tota perunamussia ja noit kalapyöryköitä ja... Siis Nikon piti eilen huolehtia Toivon nukkumisesta, että se olisi siis hoitanut sitä läpi yön, mutta se oli about tunnin härvännyt senkaan, niin sit voin myöntää, että mulla meni hermot, mä en jaksanut enää kuunnella sitä Toivon itkeskelyä ja sitä epätoivoista yritystä siihen, että se nukahtaisi muualle kuin mun viereen, niin sit mä otin pojan viereen ja se nukahti samantein. Tyhmä minä. Mutta mä olin niin väsynyt, tai me oltiin molemmat niin poikki, että oli pakko vaan päästä ihan oikeesti nukkumaan. Ei olisi jaksanut muuten. Kattokaa, täällä tää meidän pikku baby kattelee tota baby musiikki. Ei se oo vauva. Tiedä. Mä oon löydy burgeri. Kohta saatte pojat ruokaa. Tän on kauhea happening, kun pulla paistuu. Kakkua tehdään, muussia tulossa. Tää se ei söisi enää. Hyvä Toivo! Hienosti! Bon appetit! Kalapullia, perunamoussia ja kreikkalainen salaatti, eli tyrvääläinen salaatti. Miten Toivo sanotaan kiitos? Ai sillä lailla. Noni, tässä oli Toivon kiitos taas. Silloin kun sanotaan kiitos? Avoda. Kattokaa mikä sekopään lelu mun tyttären löysi, eli kirpparilta eurolla. Kattokaa se nauraa! Se nauraa. Sitten. Okay. Aika psykoottiset silmät. Mä silitän sua. Että tytön tekemää porkkanakakkua. Minäpäs otan kaspalaisen. Dum dum. Nyt mä elän haavemaailmassa, että mä saisin syödä tän porkkanakaku. Toivo! Tuu tänne! Tuu tänne! Joo, sieltä se tulee! Ihan oikeesti Toivo nyt! No niin. Niko tossa pelaili, se ei huomannut kiinnittää huomioon. Toivo tiputti ton soundbarin kaukosäätimen kahvikuppiin. Toivo! Pieni. Mitä se nyt tekee? Mä otan kyllä irtokarkkia, mun menee niin jotenkin nyt tunteisiin täältä. Touhua. Mä oon muuten ihan sikahyviä nää siniset pallot ja sit kolapallot, semmoset vaaleanruskeat.
Olikohan tää niitä? Olisiko ollut tämmönen? Tämmönen pieni. Mä en muuten näyttänyt teille vielä, kun mä en eilen kuvannut. Mä käytiin Huittisissa Mannerheimin lastensuojeluliiton järkkäämässä tämmöisessä kirpputoritapahtumassa. Mä löysin sieltä Toivolle ihan supersöpön talvihaalarin. Tää on tosi siisti. Ei oo mitään niinku jälkiä tuo polvissa tai pepussa. 8 €. Tää oli ihan superhyvä löyty. Täällä on niin hirveä meteli koko ajan jossain, että lapset löysi nyt tuolta jostain käytävältä hämähäkin, lukin. Mä tuun kans. Lukin, kello on nyt 8 PM, Toivo on syönyt iltapuuron just ja näin. Mä menen nyt poikien kanssa kylpyyn ja suihkuun ja sitten on iltatoimet ja mennään nukkumaan, koska huomenna on taas koulupäivä ja alkaa arki. Ja mun pitää käydä huomenna katsastusasemalla, pankissa, sitten tehdä pari videoa IG-storeihin tiistaita varten, mainoksia ja siihen päälle lasin kouluun viemiset ja hakemiset ja Toivon hoitamiset ja ruuanlaitot. Lista on loputon. Mutta kiitos kun katsoit tämänkin videon. Nähdään seuraavalla videolla taas. Ja oikein mukavaa viikkoa kaikille. Morjes!